Ole tervetulleita ohjelmamme pariin täällä The Plaza. Toivon, että tämä ohjelma saisi tuoda virkistystä jokaiselle katselijalle. Ohjelmat sisältävät puheita, lauluja, haastatteluja, keskusteluja ja paljon muuta. Saakoon Jumala siunata jokaista katselijaa. Ja nyt siirrymme ohjelman pariin. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, jolloin luulet toivo mennyt on. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, Jeesus elämäsi valkeus on. Nyt vapauden voit löytää, tien luo Jumalan, ja asunnon myös turvapaikassaan. Kuin kevät kukkakentät jälleen elon saa, jos vain niin sä tahdot, ja jos sä uskot niin. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, jolloin luulet toivo mennyt on. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, Jeesus elämäsi valkeus on. Saat uuden maansa löytää kanssa Jeesuksen, ja luona myrsky tuuli rauhoittuu. Voit hänen yhteydessään saada elämän, jos vain niin sä tahdot, ja jos sä uskot niin. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, jolloin luulet toivo mennyt on. Saat nähdä aina hänen ihmeitänsä, hetkellä myös pimeimmällä, Jeesus elämäsi valkeus on. Mä olin
Sydämellisesti tervetullut seuraamaan tätä ohjelmaa. Minun nimeni on Eija Merilä ja aion tässä ohjelmassa kertoa sinulle siitä, kuinka olen saanut tehdä elämäni suurimman löydön. Löytää Jeesuksen Kristuksen henkilökohtaisena vapahtajanani ja syntieni sovittajana. Tuntuu merkilliseltä ajatella sitä, kuinka minun tieni johti sieltä niin sanotusta kristitystä Suomesta tuonne Lähi-Itään, siellä sen 4-miljoonaiseen kaupunkiin Teheraniin, joka on Iranin pääkaupunki. Mieheni oli saanut tuollaisen vuoden mittaisen työkomennuksen sinne YK-alaisen siviili-ilmailujärjestön palveluksessa. Ja siellä jo aivan ensimmäisenä perilläolopäivänään hän tapasi uskovaisen suomalaisen miehen. Vieraili heidän kodissaan. Ja kun minä 10 päivää myöhemmin tulin sitten Iraniin lasteni kanssa, tai lastemme kanssa, hän hyvin hämillään kertoi tästä perheestä ja kertoi, että he ovat uskovaisia ihmisiä ja myös hyvin nopeasti lisäsi siihen perään, että kyllä ne ihan mukavia ihmisiä on. Tämä perhe oli kyllä paljon enemmän kuin vain pelkästään mukavia ihmisiä, sillä he olivat Jumalan lähettämiä ihmisiä meidän elämäämme. Minä olen ammatiltani ollut tällainen show-alan, sanotaan nyt vaikka sekatyöläinen. Ollut teatterissa, musikaaleissa, laulanut äänilevyjä, esiintynyt tanssipaikoilla ja ravintoloissa. Olin 16-vuotias, kun tein ensimmäisen äänilevyni aivan suoraan koulun penkiltä. Tämä oli ollut minun ammattini 12 vuotta. Ja olin monasti siellä mikrofonin toisella puolella katsellessani sitä niin sanottua hauskanpitoa. Olin ajatellut, onko tässä kaikki, mitä elämä ihmiselle tarjoaa? Kyllä köyhää on. Ja tuonne Iraniin lähtiessämme olin varmasti jo tietämättäni sellaisessa herätyksen tilassa. Koska tunsin, että elämä siitäkin huolimatta, että minulla oli kaunis koti, hyvä aviomies, kaikkea riittävästi, mitä tarvitsin, jotakin tyhjää kuitenkin oli sisäisessä maailmassa. Mutta kun en ymmärtänyt enkä tiennyt, mistä olisin apua etsinyt, ajattelin vain, että mitä minun elämästäni oikein puuttuu. Kun siellä Iranissa tutustuin tähän uskovaan suomalaiseen perheeseen, sain huomata heidän elämässään jotakin, joka sai minut hämmästymään kerta toisensa jälkeen. Voiko tällaisia ihmisiä olla olemassa? Mikä on se voima, joka heidän elämässään vaikuttaa? Ja odotin aina sitä, että tämä perhe kutsuisi meitä kylään. Koska siinä kodissa oli niin ihana ilmapiiri. Ja jokin siinä kodissa veti minua aivan vastustamattomasti puoleensa.
Olin äidiltäni saanut 15-vuotiaana, kun pääsin rippikoulusta, olin äidiltäni saanut rippilahjaksi Raamatun. Suvussani ei tietääkseni ollut ketään elävää uskovaista vielä tuolloin, mutta tapoihinhan kuului, että se Raamattu lahjaksi annettiin. Ja niin aloin sitten lukea tuon kirjan sanomaa, jonka olin pakannut mukaani sinne Iraniin. Hyvin pian täältä Jumalan sanasta minulle selvisi, että kaikki ihmiset Raamatun kertomuksissa, he tulivat Jeesuksen luokse aivan sellaisina kuin he olivat. He tulivat syntisinä, he tulivat sairaina ja Jeesus armahti heitä. Ja eräänä heinäkuisena päivänä, aivan yksin ollessani siellä Iranin kodissani, sain sanoa: Jeesus, jos minä kerran tällaisena heikkona ja kurjana ihmisenä sinulle kelpaan, niin tässä minä olen, Jeesus. Tule minun elämääni ja muuta minun elämäni niin kuin sinä tahdot. Näin jälkeenpäin, kun ajattelen sitä rukoustani, missä sanoin, että muuta minun elämäni niin kuin sinä tahdot, nyt voin tunnustaa sen, että enpä tainnut tietää oikein, mitä rukoilin, kun sanoin: muuta minun elämäni niin kuin sinä tahdot. Ja jos silloin joku olisi tullut kysymään minulta, lähdetkö Eija kertomaan Jeesuksesta, lähdetkö hänestä laulamaan, en olisi ollut ollenkaan niin varma. Mutta tänä päivänä voin koko sydämestäni sanoa sen, että olen kiitollinen, että saan laulaa hänestä, joka vielä tänäkin päivänä antaa syntejä anteeksi ja toimii ihmisen elämässä. Vuosi siellä Iranissa, se kului hyvin nopeasti umpeen. Luin Raamattua, luin hengellisiä kirjoja. Ja näistä minulle avautui aivan uusi maailma. Se hengellinen nälkä, mikä oli minun sisäisessä maailmassa, niin se vaati tyydytystä. Ja ihmeekseni huomasin, että ymmärrän ja tajuan sitä, mitä täällä kirjassa sanotaan. Tämä ei ollut enää vain jotain sellaista etäistä asiaa, vaan tämän kirjan sanoma tuli aivan henkilökohtaiseksi, aivan omakohtaiseksi. Sitten oli paluun aika Suomeen ja aluksi kuvittelin näin, että voisin jatkaa siinä entisessä ammatissani show-maailmassa. Ja tiedän, että monet näin kuvittelevat ja ajattelevat. Mutta Jumalan sana kyllä hyvin selvästi osoittaa meille sen, että kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Me emme voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Me emme voi palvella tämän maailman ruhtinasta ja Jeesusta Kristusta. Monet ihmiset ajattelevat, että he voivat elää elämänsä aivan niin kuin he itse haluavat, ja sitten kerran taivas heitä odottaa. Mutta voi kuinka monta kertaa ihminen saa katkerasti kokea sen, että hänet on tuuditettu väärään rauhaan. Minä sain tältä Jumalan sanasta hyvin monin eri tavoin ja monista eri kohdista tajuta sen, että minunkin oli tehtävä selvä pesäero entiseen elämääni nähden. Eräitä sellaisia Raamatun kohtia, muun muassa Timoteuskirjeestä, jossa sanottiin: pyri osoittautumaan Jumalalle työntekijäksi, joka ei työtään häpeä ja joka oikein jakelee totuuden sanaa. Siellä sanottiin myös, että älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa. Kuinka sopivat yhteen Kristus ja Belial? Kuinka sopivat yhteen Jumala ja epäjumalat? Entisessä ammatissani minulla oli erittäin hyvät tulot, mutta näistä raha-asioista kirjoitetaan nuorelle Timoteukselle, kuinka rahan himo on kaiken pahan alku ja juuri. Sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Mutta sinä, Jumalan ihminen, pakene semmoista. Eräs Raamatun kohta, joka tuli Vanhan testamentin puolelta, siinä sanottiin: kuinka kauan te onnutte vielä puolelta toiselle? Jos Baal on Jumala, seuratkaa häntä, ja jos Herra on Jumala, seuratkaa häntä. Muistan vielä ne hetket. Se oli pitkä, pitkä, valvottu yö. Olin sen ratkaisun edessä, hypätä täysin nollapisteeseen, tietämättä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Mieheni ei tuolloin vielä ollut uskossa. Entäpä jos hän lähtee?
jättää minut yksin kahden lapsen kanssa. Entäpä jos hän ei huolikaan uskovaista vaimoa? Myös ammatti, en voisi jatkaa enää siinä. Ja myöskin rahaa. Käymään kaikki nämä ihmiselle erittäinkin tärkeä asia läpi. Mutta Jumala antoi niin suuren sisäisen rauhan minulle. Ja tiedän, että myös tämä ratkaisuni jättää se entinen ammattini oli ratkaiseva mieheni kohdalla. Halusin tämän kertoa siksi, että se rohkaisisi sinua, joka ajattelet, että et voi tehdä tätä ratkaisuasi, koska miehesi on sitä vastaan tai aviopuolisosi ei sitä hyväksy. Haluan rohkaista sinua ja sanoa, että tee ratkaisusi nyt ja jätä loput Jumalan käsiin, sillä hän on pitävä sinusta huolta. Sitten aloin vähitellen peruutella näitä esiintymisiäni, tai oikeastaan jo heti seuraavana aamuna aloin soitella sitten näihin ohjelmatoimistoihin ja peruutella kaikkia niitä esiintymisiäni. Joitakin oli kuitenkin sellaisia, joita en voinut peruuttaa. Ja aivan kauhistuneina niissä tanssipaikoissa ja ravintoloissa katselin ympärilleni. Viimeinen esiintyminen niiden maailmanlaulujen merkeissä, se oli vuoden 1976 juhannusaattona Kellokosken lavalla. Siellä kun oli viimeisen kerran tuon ruusutarhan, josta oli tullut suuri menestys, kun olin viimeisen kerran ruusutarhan laulanut, sain sanoa yleisölle, hyvät naiset ja herrat, on tullut jäähyväisten aika. Antaessani elämäni Jeesukselle Kristukselle, annoin myös lauluääneni ja laulan tästä lähtien ainoastaan hänen kunniakseen, jos jotakin laulan. Siellä tuli hyvin hiljaista. Monet silmät olivat kyynelissä. Ja kun tuona kauniina kesäisenä yönä ajelin autollani kotia kohti, mikä siunattu rauha minun sydämessä. Tietoisuus ja varmuus siitä, että nyt minä seuraan Jeesusta. Niissä askelissa, joissa hän tahtoo minun itseään seuraavan, en enää omilla ehdoillani, vaan hänen ehdoillaan. Ja paljon on tapahtunut sitten niiden päivien. Näiden hieman toistakymmenen vuoden aikana koko sukuni on tullut uskoon. Vanha isäni, äitini, sisareni, Lankoni, joka vaikean syöpäsairauden murtamana sai siirtyä tästä ajasta iankaikkisuuteen, hänkin uskossa Kristukseen. Sisareni tyttäret, veljeni ja tietysti sitten oma perhekuntani. He kaikki ovat saaneet löytää tämän saman Jeesuksen. Ja olen saanut nähdä sen, kuinka tämäkin Jumalan sanan kohta on toteutunut minun elämässäni. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Tänäkään päivänä Jeesus ei ketään väkisin tahdo seuraansa. Vaikka hän toivoo, että sinä lähtisit tätä kaitaa tietä kulkemaan. Mutta hän ei voi väkisin tehdä mitään sinun elämääsi nähden. Sillä jo luomistyössä sinäkin olet saanut vapaan tahdon ja tunteet ja järjen. Sinulla on vapaus valita. Mutta Jeesus sanoo täällä Matteuksen evankeliumin 16. luvussa ja jakeesta 24 eteenpäin. Hän sanoo näin. Jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä. Ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon, taikka mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi. Sinullakaan ei ole mitään, mitä sinä voisit antaa sielusi lunnaiksi. Sinunkin ainut mahdollisuutesi on, että sinä saat kokea sen armon, jossa Jeesuksen veri puhdistaa sinut kaikista sinun synneistäsi. Minulla ei ole ollut muuta mahdollisuutta. Ja Jumalan sana sanoo meille sen,
että kenelläkään ihmisellä ei ole muuta mahdollisuutta. Joku on sanonut osuvasti, että ihminen voi päästä taivaaseen ilman rikkautta. Hän voi päästä taivaaseen ilman terveyttä, ilman kuuluisuutta, ilman varallisuutta, ilman lahjakkuutta, ilman kauneutta, ilman ystäviä, ilman tuhansia muita asioita. Mutta kukaan ei voi päästä taivaaseen ilman Jeesusta. Tämä on sinunkin mahdollisuutesi ja se on sinun ainut mahdollisuutesi. Voi kuinka toivoisin, että sinä käyttäisit tämän armon aikasi oikein. Valitsisit Jeesuksen, nyt kun siihen on vielä mahdollisuus. Kuka meistä tietää, mikä hetki meidän elämässämme on viimeinen? Milloin elämän lanka meidän itse kunkin kohdalla katkeaa ja meidän tulee lähteä tästä ajasta? Eräs ateisti sanoi minulle kerran, että ei ole 5 minuuttia kuoleman jälkeen ei ole enää mitään. Sanoin hänelle, että 5 minuuttia kuoleman jälkeen ei ole enää yhtään ateistia. Ihminen joutuu Jumalansa eteen. Joutuu sen Jumalan eteen, joka on hänet luonut. Ja luonut hänet siksi, että hän jo täällä ajassa eläessään etsisi Jumalaa ja voisi hänet löytää. Sinä voit löytää syntien anteeksi antajan, armahtajan, vapahtajan Kristuksen Jeesuksen. Saat uuden elämisen arvoisen elämän ja kerran iankaikkisen elämän. Jos sinä tahdot hänen perässään kulkea, tiellä itsesi, ota ristisi ja seuraa häntä. Varmasti haluat vielä istua kanssani rukoilemaan. Rakas taivaallinen Isä, kiitos, että sinä annoit poikasi Jeesuksen Kristuksen pelastamaan niitä syntisiä. Ja kiitos myös siitä, että sinä annoit pyhän henkesi, joka vielä tänä päivänä kirkastaa Kristuksen tekoja. Auta niitä ihmisiä, jotka ovat vielä ilman toivoa ja ilman Jumalaa maailmassa. Auta heitä, että he saisivat löytää tämän armon avuksensa oikeaan aikaan, niin ettei sen tarvitsisi jäädä turhaksi kenenkään kohdalla. Sä Jeesuksen. Riennän niin, riennän niin.
viatonna kärsi itsäsi. Talkin katkeran joi hän pohjahan. Kallis, kallis on hinta sielusi. Ennen kuin yö sun saa.